Ja. Onni hyökkäämään. Onni on hyökkääjä. Jesse, kato se heti. Miina liikettää. Miinalle pitkä! Aukku laskee alemmas vähän! Maalilla! Alemmas, alemmas, alemmas! Onni iske siihen! Hei, Rasmus ja Eepi, seuraatte peliä. Jää! Huila on täällä. Tässä oli hömpötä. Nyt istumaan siihen ja huilulla pelata. Niin. Ei tässä nyt voi hömpöttää niin Rasmusta, uskon. Aukku! Hyvä aukku! Veikko! Maalille päin, sinne päin niin! Sä oot liian kaukana nyt maalista! Kohta vaihdetaan hyökkääjiä. Saat mennä molemmat kohtaan. Ei tullut, ne on puolella. Onni iske kiinni! Onni päälle! Tänne menee pallo tuota. Ereillä! Eikö Sopsi jatka? Joo. Nyt pitää Miina mennä! Nyt mene vaan Miinalle pitkää! Miinalle pitkää! Jesse, Anna! Aukku, kato se, varmista se sieltä! Pidät kiinni! Maalille vaan Miina. Siihen niin, vielä saat. Laske. Ui. Miina maalille. Hyvä Jesse. Hyökkään Onni ja Miina vaihtoon. Ota sä tuo puoli, vasen puoli. Pallo alle, hei. Hetki aloitus, tolle puolelle. Emil, laske omalle puolelle. Mene vaan keskemmälle vähän. Keskemmälle, siellä on peli. Kauemmas, hei! Rasmus, laske pallo ja maalin väliin. Lähemmäksi! Kääntyy jo Rasmus! Siihen niin. Hei, Aukku! Aukku, Jesse, jompikumpi pitämään sieltä. Jesse menee pitämään sieltä laijalta. Ei kaikki lähde sinne. Nyt on maalilla yksi. Maalilla vapaana, laske. Maalilla yksi. Aukku vaihdetaan! Aukku vaihdetaan! Otas näyttämään. Ota siitä paikkaa. Kato Arvi heti. Lähde nosta, lähde kuljettaa. Kato Arvia. Rauha on, käänny vaan. Pelaa. Arvi laskee omaa paikkaa. No niin, omat paikat. Rasmus ylempää, Jesse alempaa. Rasmus ylempää, Jesse alempaa. Laske Arvi, laske vaan. Selän takana on yksi. Hyvä. Hyvä Jesse.
Arvi ota enemmän vasemmalle Keskialoitus. laidalle. Laske Rasmus omalle puoliskolle. Siinä on oikein hyvä. Jatkuu maalivahti hereillä. Veikko seuraamaan peliä. Kiinni, kiinni! Ei pääse! Eteen vaan, pallo eteen! Hyvä Jesse! Hyvä! No mitä kaukolta alkaako käydä? Eipä siinä varmaan kauheasti. Kauemmas! Arvi nouse vaan! Mene nyt Eepi! Taistele! Älä anna periksi! Nouse vaan Arvi sinne laajalle antaa apua. Ylös, ylös! Ylös, ylös! Jesse varmistaa! Ei pääse! Ei pääse! Hyvä! Jesse karkaa, Arvi pallo maahan. Arvi pallo maahan, ja kato Jesse. Kato Eepi! Arvi! Puolesta kenttä. Arvi nätti maali. Kohta saa hyökkää taas. Eepi seuraa vähän peliä enemmän. Sä vastasi toiselle kentälle äsken, kun pallo oli tulossa sinne. 4-0. Hyvä Veikko! Tänne laitaan joku! Rasmus! Kato Jesse, kato Jesse. Anna Arville siihen! Heitä Arville! Heitä Arville! Arvi. Eepi, miten kauas pääset? Eepi, miten kauas pääset? Eimin laske. Arvi vastaa. Nyt Eepi mee! Ja kentällä. Hyvä, laskee. Jesse. Hei! Jesse laskee. Hyvä. Arvi, ei kun Jesse vaihdetaan. Jesse vaihtaa. Eepi ota palloa. Seuraavassa katkossa hyökkäät vaihdetaan. Hyvä Veikko, anna Arvi heti! Eepi nyt menee! Kato tätä peliä Eepi! No viereen kentälle vastaan nyt palloon peli. Eepi olisi siellä joskus. Hyvä. Eepi taistele! Hyökkäät vaihdetaan. Rasmus. Eepi vaihto. Tulihan se Eepi sieltä. Monta paikkaa piti olla, kun sai maali. Hyvä Rasmus. Toinen hyökkääjä. Pane hyökkää. Onni kentälle. Hyökkäät vaihdetaan. Laske Miina alemmas vaan. Laske näitä alemmas. Hyvä, kiinni Onni. Eepi ota vettä. Onni kiinni heti sitten. Iske Onni! Hyvä Veikko! Veikko ottaa hyviä torjuntoja. Tosi hyviä koppeja ottanut tänään ja avannut. Oleva Vakko. Kaikki on torjunut mitä on tullut. Ja... Niin jo. Se on hyvin kiinni pallo ilmasta ja antanut arvioon nopeasti. Joo. Tää joku laittaa toiselle kentälle. Tässä oli äsken pallon tulossa siinä, se katseli toiselle kentälle. Ja se on Kiinni. Hyvä pallo vaan. Jatkakaa toisella. Arvi, anna sää! Miina! Tuupa, vielä vaan! Nyt tule, nyt käänny!
Nyt on rauha. Nyt teet maalia kohti. Maalia kohti. Hyvä Miina! Oi! Hyvä Miina ja laskee! Ja kääntyy! Siihen iskee heti. Ota pallo pois. Ota pallo pois. Vielä vaan vielä. Hyvä Onni, saat siihen. Arvi. Joko. Onni vasta. Selän takaa. Lähemmäs maalia. Hei Miina! Nyt juoksit ite lujaa, veet! Oot nopeampi! Vielä saat! Vielä saat Miina! Hyvä Aukku! Laijan kautta käännetään! Hyvä Aukku, Miina saat! Arvi vaihdetaan, Jesse! Arvi vaihdetaan! Jesse! Pallo nopeasti maahan ja avaa Jesse. Hyvä Arvi! Pallo maahan ja avaa Jesse. Täällä on, Miina menee! Jesse! Muista maastamaan. Sano, mitä kaikki menee, mitä Hyvä syöttö! Siihen! Kaikki menee mitä? Niina! Maalille! Hoida Onni! Hyvä Onni! Hyvä veto! Hyökkäät kohta vaihdetaan. Ai me! Niin, molemmat. Kiinni vaan Onni! Onni kiinni vaan! Vielä kiinni! Hyvä Miina palloa! Tää kattoo. Hienosti se. Onni, laske alemmas! Maalilla on yksi. Vastaa maalilla! Hyvä! Hyökkäjät vaihtoon! Miina! Onni! Nyt Eepi. Höpinää. Ota vaikka tuo laita. Rasmus tämä laita. Anne tuo! Selän taakse pelaajat. Selän takaa. Täällä, hei! Kato! Yksi pois kentältä! Kuka sinne nyt jäi? Siellä on 5 kentällä! Kuka? Onni pois! Onni tuossa pois! Laske Aukku! Hyvä. Heikko! Käsi! Hyvä oli Jesse, hyvä Eepi. Hyvä syöttö Jesse! Kääntyy heti! Katkaise Eepi, se avaa. Siihen vaan heti! Iske! Vielä vaan! Aukku antaa! Jesse varmista vähän! Älä nouse liikaa, selän takana on pelaaja! Hyvä on! Hyvä Aukku! Rasmus, ot tämä! Hyvä Eepi! Laskee! Aukku katso! Hyvä Aukku! Eepi mee! Siinä vähän pitkä. Hyvä Eepi! Kumpi meni viimeksi? Jesse taas meni. Vai kumpi? Aukku meni. Aukku vaihdetaan! Arvi. Hei, mut onkohan se 5 Vähän eteenpäin.
Maalilta! Emeli Hauta laitaa! Oh. Hieno Jesse! Hieno tikko. Kato Eepi! Vielä vaan! Hyvä Rasmus, saat vielä. Hyvä Rasmus. Tuomari, paljon tilanne? Paljon tilanne on? 7-0. Vastustajalla saisi olla 1 pelaaja enemmän kuin yli 5. Laskekaa alas! Laittakaa Sisu 1 lisää kentälle! Eepi iske heti. Niin, hereillä. Eepi iske heti. Hyvä Sopsi. Hyvä Veikko, 0 peli. Mennään kaarelle. Hei. Ei kuitenkin tänne näin. Mitä juua? Tänne kaarelle teille. Kapteeni ja silloin Perttu on meidän huudattaja. Tähän kaarelle. Siihen menette hyviä. Oli pitkä.